Minä ajattelin tänään suojautua Suomen ilmavoimilta eli hyttysiltä. Niitä on aika paljon täällä mökillä. Ja kun on remontin takia rakenteet auki, niin ne pääsee sisälle. Ja se on nukkuminen vähän ikävää, kun vähän väliä joku inisee korvan juuressa. No minä päätin tehdä sillä tavalla, että tänne kuistille pistin tommosen pressun suojaksi. Niin ei nyt hirveästi hyttysiä tänne pääse. Jokunen tulee sisälle siitä huolimatta jostain raosta, mutta nyt kun on tässä pari tuntia torkkunut sen jälkeen, kun pikkusen muurausta tein ja kävin uimassa, niin ei tällä meinaa pystyä hengittämään. Että ilma ei pääse sisälle, mutta hyttyset pääsee. Että tervetuloa Suomen kesään.